Eli minulla itselläni oli semmoinen ongelma, että kun ostin uuden tietokoneen, niin rupesi tulemaan viruksia ja kaikki ponnahdusilmoituksia, kun ei ollut mitään virustorjuntaohjelmaa. No, sit minä kuulin tämmöisestä kuin www.ilmaisohjelmat.fi. Tää ei ole siis mikään semmonen huijaussivusto, että tää on ihan kunnollinen. Niin täältä saa tämmösiä erilaisia just virustorjuntaohjelmia, saa kaikkia muitakin apuohjelmia ja näitä. Ja sitten täältä mennään vaan tämmöiseen tietoturvakohtaan. Ja täällä on haittaohjelmien torjunta, palomuurit, roskanpoistajat, salasanojen hallinta, salaus, tietojen hävittäminen ja sitten on tää virustorjunta. Niin minä asensin täältä tän Avast antiviruksen. Se on ilmainen kotikäytössä, mutta ei ole ilmainen yrityksille tai muille tämmöisille ja suomenkielinen. Ja täältä voi niinku lukea lisää ja ladata sen ohjelman ja sitten tosta sen vois vaan ladata, mutta kun minun on nyt asennettuna se jo, niin minä näytän teille sen täältä. Eli se on tässä näin. Se nyt rotaista. Eiku, onks tää on se asennus? Joo. Siis tässä on jo. Tietokoneesi on suojattu. Eli tästä se käynnistää semmoisen älykästarkistuksen. Hakee ne kaikki virukset ja kaikki muut tämmöiset. Ja täältä voi just tarkistaa virukset ja tarkistaa suorituskykyongelmat. Ja tää älykästarkistus on kyllä ihan, toimija on tehnyt tän jo pari kertaa, niin tää niinku löytää täältä sitten kaikki virukset ja vanhentunut ohjelmisto ja kaikki tämmöiset. Että tää on tosi helppokäyttöinen, koska just tää on suomeksi ja tää on ilmanen. Niin suosittelen kyllä kaikille.